terve taas, niin mä aloitan Minecraft-peliä, niin ensimmäinen video just tänään tein sen, niin YouTube-accountinkin, niin no en mä tuolta kyllä mitään laita. Mä teen ainakin nyt heti talon, sit kun pääsen tähän, kun tää on loadannut tänne. Joo. Kyllä huonoon paikkaan nyt synnyttiin, kun ei löydy oikein kunnolla puuta. Mä kyllä varmaan joskus niin aloitan tekkittiäkin pelaamaan. Seuraavassa jaksossa mä varmaan otan kaverinkin mukaan. Noin. Oho. Kylläpä nyt on huono paikka. Mutta ensi jakso pitäisi olla se multiplayeri. Ainakin mun mielestäni. Jos se kaveri suostuu tulemaan pelaamaan. Mutta sitten, kun joskus me aloitetaan kaverin kanssa pelaamaan näytöltä, silleen niin kuin, että näette meidän taustakuvat, niin älkää valittako mun taustakuvasta. Se on aika huono semmonen, kun kaverikin valitti vähän, kun oli niin huono taustakuva. Semmonen kauhea, niin no, en sano mikä, niin se oli. Että se on vähän semmonen, niin semmonen, että mutta te voitte ehdottaa mulle kans taustakuvaa, jos haluatte. Mut siitä taustakuvasta vielä, että niin se on aika semmonen, niin niin se on semmonen pikselivainen. Hui, se oli lähellä. Että sitten voitte lähettää kommentteihin, mitä mä voin pelata, mutta älkää valittako sitten, aina mä en ala pelaamaan kaikkea, mitä te haluatte, koska mulla on aika huono kone tällä hetkellä. Olen hankkimassa kyllä uutta. Se vaan nyt kun ei ole rahaa niin paljon, kato. Mut seuraavassa jaksossa me varmaan koitetaan tehdä sitten varmaan sitä vähän hienompaa taloa, jos me nyt saadaan sitä puuta kerättyä paljon. Niin, varsinkin kaverin kanssa se onnistuu helposti. Toivottavasti se suostuu tulemaan mun videoihin. No se oli lähellä, että tipuin. Nyt saatiin meidän kirves ja hakku. Mutta voitte laittaa kommentteihin hyviä niin noita kuvausehdot tai semmosia niinku vaikka Frapsista tai tämmösiä taustakuvaehdotuksia tai peliehdotuksia tai kaikkea tämmösiä ehdotuksia. Niin minä voin sitten tehdäkin tässä Mineessä jotain.
Mutta mulle saa valittaa, jos mulla on huono mikki tässä, koska niin mulla ei ole sitäkään ihan hyvää parasta. Että mutta te voitte kans ehdottaa kaikkea tämmöstä, mitä mä rakennan vaikka, tai tämmöstä. Kyllä mä teen sitten, jos mä jaksan. Mä saatan tehdä mun servuihin jotain uutta silloin, kun mä en kuvaa, mutta onkohan sillä nyt jotain väliä sitten? Puuta meillä on kyllä ihan kivasti tässä. Siitä ei ole hätää. Mutta eiköhän tää video ollut tässä, että se on moro taas ja sitten ensi kerralla ollaan varmaan multiplayerissa. Nähdään sen parissa sitten. Joten heipä hei!